Tervetuloa kuuntelemaan luentoa ärtyvän suolen oireyhtymästä. Kameraa en valitettavasti saanut toimimaan, mutta slaidit näkyy. Eli mun nimi on Markku Hillilä. Mä toimin HUSissa Jorvin sairaalassa erikoislääkärinä. Olen sieltä kyllä juuri eläköitymässä nyt keväällä. Ja lisäksi pidän vastaanottoa Terveystalossa ja tuolla Aavassa. Eli päivän aihe on ärtyvän suolen oireyhtymä, jota sanotaan lyhyesti IBS-oireeksi. Ja tämä IBS-hän tulee sanoista Irritable Bowel Syndrome. Eli tässä on siis kyseessä oireyhtymä, mikä tarkoittaa sitä, että tässä on siis useampi kuin yksi oire. Eli määritelmän mukaan tässä pitää olla vatsakipua ja häiriintynyttä suolen toimintaa. Häiriintynyt suolen toiminta tarkoittaa ripulia tai ummetusta. Tämä vatsakipu voi olla ihan intensiivistä kipua tai se voi olla semmoista niin kuin paineen tunnetta, epämukavaa tuntemusta. Hyvin tyypillistä on sellainen iltaa kohti paheneva vatsan turvotus. Aamulla ei ole vielä paljon vaivoja, mutta päivän mittaan aina ruokailun jälkeen niin kuin painetta tulee vatsaan ja voi tulla ilmavaivaa. Ja tässä on kyseessä siis toiminnallinen vaiva. Toiminnallinen vaiva tarkoittaa sitä, että vaikka me tehtäisiin mitä tutkimuksia, tähystystutkimuksia, verikokeita, muita, niin mistään niistä ei löydy sellaista osoitettavaa syytä, mistä me voidaan sanoa, että joo, tästä se sun sairaus johtuu. Eli toiminnallinen vaiva tarkoittaa sitä, että nämä oireet tulee ikään kuin tästä mahasuolikanavan toiminnasta. Tässä on kuva paksusuolesta, täysin normaalin terveen näköinen limakalvo, ja tältä se näyttää IBS-säkin. Toisin kuin jos on IBD, eli tulehduksellinen suolisairaus, jolloin tässä näkyy ihan jo paljon silmin tulehdusta. Tämä on tällaista niin kuin pitkäaikaista oireilua, usein alkaa jo niin kuin nuoruudesta tai nuorena aikuisena. Monet niin kuin kokee tai sanoo sillä tavalla, että on ollut aina niin kuin herkkävatsainen. Se on semmoinen tyypillistä. Ja oireilu on usein semmoista niin kuin kausiluontoista, välillä on enemmän oireet, välillä on semmoinen kausi, että on taas lievempää oireilua. Tämä jaetaan käytännössä kolmeen eri alaryhmään, tämä IBS, riippuen siitä, mikä tämä suolen toimintahäiriö on. Ripulipainotteisessa IBS:ssä uloste on löysää, suoli toimii tiheästi. Ummetuspainotteisessa uloste on kova, kuivaa ja papanamaista ja suoli toimii harvakseltaan. Ja sitten on tämä kolmas entiteetti, joka on tämmöinen sekamuotoinen. Välillä on kovia ulosteita, välillä on löysiä. Tässä on niin kuin ajan funktiona tämmöinen tyypillinen kuva, miten nämä oireet esiintyy. Eli täällä alhaalla on niin kuin päivät. Ja sitten jos katsotaan, että silloin kun on kipua, niin silloin on tätä suolen toiminnan muutosta, ulosteen koostumuksen muutosta ja vatsaturvottelua. Joskus on limaisia ulosteita. Välillä on sitten tällaisia ajanjaksoja, jolloin on niin kuin lievää tai olematontakin oireilua. Ne ihmiset, joilla on IBS, niin niillä on usein selvästi muuta väestöä enemmän myös muita kuin vatsavaivoja. On erilaisia kiputiloja, on päänsärkyä, fibromyalgiaa, erilaisia lantiopohjan oireita, sydämen tämmöistä palpitaatiotuntemusta tai muljahtalutuntemusta. Päivällä ei välttämättä huomaa mitään, kun on touhuumassa. Sitten kun illalla menee nukkumaan ja rauhallinen tilanne, niin huomaa, että sydän muljahtelee. On erilaisia psyyken asioita, on masentuneisuutta, ahdistuneisuutta, unihäiriöitä, kroonista väsymysoireyhtymää. Tämä on tämmöinen niin kuin tavallaan toiminnallisten vaivojen vyyhti, jolla sitten toisilla saattaa olla sitten hyvin paljon näitä muitakin vaivoja kuin pelkästään suolioiretta. IBS on hyvin yleinen väestössä. Tässä on joitain väestötutkimuksia, mitä on
tehty tuossa vuosikymmenten varrella. Kriteeristökin on vähän muuttunut, mikä selittää osin näitä tämmöisiä prevalenssilukujen vaihteluita, mutta niin kuin jopa 20% väestöstä saattaa täyttää IBS-kriteerit. Meidän omassa tutkimuksessa 20 vuoden takaa niin noin 9% työikäisistä suomalaisista täytti silloin IBS-kriteerit. Tämä IBS-hän on yleisempää naisilla kuin miehillä. Yleensä naisten prevalenssi on suunnilleen 1,5-kertainen tai 2-kertainen miesten prevalenssiin verrattuna. Sitten minulla on yksi slaidi IBD:stä eli tulehduksellisista suolisairauksista. Jos katsotaan semmoisia potilaita, joilla on colitis ulcerosa tai Crohnin tauti, niin silloin kun tämä tulehdustauti on remissiossa, eli siellä ei ole mitään tulehdusta, vaikka tehdään tähystys, kaikki on hyvän näköistä, otetaan koepalat, ei ole tulehdusaktiviteettia, eli ollaan remissiossa, niin silti IBS-oireita on näillä ihmisillä jopa 4 kertaa niin paljon kuin muulla väestöllä. Että tämä selkeästikin tämä tulehduksellinen suolisairaus jollain tavalla niin kuin, myös rauhallisessa vaiheessa tekee sen, että ehkä tämä mahasuolikanavan hermosto on jollain tavalla herkistynyt. Sitten jos katsotaan tämmöistä niin kuin, elämän säännöllisyyttä versus epäsäännöllisyyttä, eli tässä on tutkimuksia, missä on katsottu, kuinka yleinen IBS on niillä ihmisillä, jotka tekee vuorotyötä verrattuna niihin, joilla on säännöllinen työaika, niin näillä vuorotyöläisillä on lähes 2 kertaa useammin IBS. Eli tällaisia yhteyksiä on todettu. Mutta mistä tämä IBS niin kun syntyy sitten? Se, mitä me nykyään, mistä me puhutaan, on aivosuoliakseli. Eli IBS pidetään tämmöisenä aivosuoliakselin toimintahäiriönä. Täällä meillä on keskushermosto ja sitten täällä koko mahasuolikanavaa verhoaa oma hermosto, enteerinen hermosto tai enteraalinen hermosto. Ja tämä enteerinen hermosto toimii niin kuin puoliautomaattisesti. Se huolehtii mahasuolikanavan peristaltiikasta, motiliteetista ja erilaisista nesteiden erityksistä. Ja tämä mahasuolikanavan hermosto keskustelee jatkuvasti meidän keskushermoston kanssa, mutta normaalitilanteessa valtaosa siitä keskustelusta ei tule ikinä meidän tietoisuuteen, se on niin kuin tiedostamatonta toimintaa. Mutta sitten on nähty, että niillä ihmisillä, joilla on IBS, niin niillä täällä keskushermoston tasolla prosessoidaan eri tavalla näitä signaaleita, jotka tulee mahasuolikanavasta. Ja ollaan huomattu, että esimerkiksi stressi vaikuttaa asiaan. Jos on ahdistunut, niin näitä signaaleita tulee enemmän keskushermoston tietoisuuteen. Nämä signaalithan on usein niin kuin epämiellyttäviä, painetta, kipua, polttelua, tällaisia tuntemuksia. Eli tämmöiset psyyken puolen asiat vaikuttaa paljolti siihen, miten näitä signaaleita keskushermostossa tulkitaan. Toisaalta sitten kun on katsottu tätä itse niin kuin suolistoa, niin ollaan nähty, että niillä, joilla on ärtyvä suolen oireyhtymä, niin bakteeriflora näyttää poikkeavan terveeltä verrokeilta. Ja sitten on vielä tällainen, tässä lukee tulehdus, niin tämä on semmoinen löydös, mitä on ehkä enemmän niille, joilla on ripulipainotteinen IBS, niin on löydetty viitteitä sellaisesta matala-asteisesta tulehduksesta, joka ei ole siinä limakalvolla niin, että se tulisi esille niistä meidän normaalikoepaloista, joita me otetaan tähystyksessä, vaan siellä syvemmällä seinämässä lähellä näitä enterisen hermon hermopäätteitä on hiukan lisääntynyt määrä tietynlaisia tulehdussoluja, ja on ajateltu, että se niin kuin herkistää tätä enteristä hermostoa niin kuin lähettämään lisää signaaleita tänne keskushermostoon. Tämä on niin kuin tavallaan monitekijäinen tämä asia. Toisilla ihmisillä tämä stressi selkeästikin vaikuttaa
näihin oireisiin. Toisilla on ehkä enemmän sitten jotkut tietyt ruoka-aineet, jotka tuntuu ärsyttävän mahasuolikanavaa. Ja puhutaan herkistyneestä sisäelintunnosta. Tämä tuntoaistimus, niin kuin mä sanoin tuossa alussa, että monet tällaiset vatsaoireiset ihmiset sanoivat, että on aina ollut jotenkin herkkävatsaisia. Tässä on yksi slaidi tällaisesta tutkimusasetelmasta, jossa venytetään, tehdään painetta suoleen esimerkiksi tuommoisella niin kuin pallolaajennuksella. Ja sellaiset ihmiset, joilla on IBS, ne aistii sen pallon venytyksen herkemmin ja pienemmällä pallon tilavuudella kuin ne, jolla ei ole IBS. Tämä kuvaa niin kuin tavallaan sitä herkistynyttä aistimusta. Sitten jos mennään tähän diagnoosiin, miten me todetaan tämä IBS. Tästä vuosikymmenten varrella on ollut erilaisia diagnostisia kriteereitä. Me puhutaan oirekriteereistä ja ne, mitä me nykyään käytetään, on tällaiset Rooma 4-kriteerit. Eli potilaalla on täytynyt olla viimeisten 3 kuukauden aikana vähintään kerran viikossa sellaista toistuvaa vatsakipua, joka täyttää vähintään 2 näistä kriteereistä, eli että se liittyy ulostamiseen, usein se helpottaa ulostamisen yhteydessä, se liittyy ulostustiheyden muutokseen tai sitten ulosteen koostumuksen muutokseen, että uloste tulee löysemmäksi tai kovemmaksi. Ja kun tämä on tämmöinen krooninen vaiva, niin silloin määritelmän mukana, että oireita on täytynyt olla vähintään 6 kuukauden ajan. Ja tämähän, jos tätä nyt miettii tätä kriteeristöä, niin tämähän on oikeastaan aika väliä kriteeristö, että voi kuvitella, että jos joku ihminen, jolla on vaikka laktoosiintoleranssi, jos se juo laktoosipitoista maitoa riittävän paljon, niin kyllähän siihen herkästi tulee vatsaturvotusta, vatsakipua, suoli muuttuu, suolen toiminta tihentyy ja uloste muuttuu löysemmäksi. Eli tässä pelkästään nämä kriteerit ei niin kuin riitä siihen, että voisi luotettavasti sanoa, että sulla on IBS, koska samanlaisia oireita voi tulla vaikka laktoosiintolerantille maidon juomisesta. Eli lähtökohta tässä diagnoosissa on se, että katsotaan, että tämmöiset kriteerit täyttyy, mutta sitten täytyy tiettyjä asioita huomioida ja poissulkea. Muun muassa sitten, jos maitotuotteet käyttää laktoosiintoleranssi, keliakia on tärkeä poissulkea. Suomalaisistahan varmaan about 2% on keliaakikkoja ja suuri osa niistä ei tiedä olevansa keliaakikkoja. Ja se on helppo poissulkea nykyään verikokeella. Ja myös tulehduksellinen suolisairaus on riittävän luotettavuudella poissuljettava. Eli yleensä sitten kun potilas tulee lääkärin vastaanotolle näiden vatsavaivojen takia, niin tiettyjä asioita poissuljetaan verikokeilla. Ulosteen kalprotektiinilla voidaan poissulkea riittävän luotettavasti niin kuin paksusuolen tulehdus. Tarvittaessa tehdään myös paksusuolitähystys, sitten se on ehkä se yleisin tähystys, mikä näissä selvittelyissä tehdään. Sitten mennään tähän hoitoon. Mehän ei ole semmoista pilleriä tai muuta konstia, jolla me saataisiin tämän ikään kuin poistettua kokonaan tämä koko oireisto. Eli hoidon tavoitteena on se, että oireet lievittyy ja elämänlaatu kohentuu. Tämä tosiaan, vaikka tässä ei ole mitään tulehdusta, niin kuin mä sanoin, niin tämä laskee elämänlaatua ihan yhtä paljon kuin tulehduksellisissa suolisairauksissa silloin, kun se suoli on tulehtunut, koska oireet saattaa olla osin hyvin samanlaisia. No silloin, kun tehdään näitä selvittelyjä ja tutkitaan ja todetaan, että siellä on IBS, niin on tärkeää, että siinä sitten lääkäri selittää potilaalle, mistä on kysymys. Et ei sillä tavalla, että sanotaan, että ei siitä tähystyksestä löytynyt mitään, ei niistä verikokeista löytynyt mitään. Niin silloinhan potilaan seuraava kysymys on se, että no mitä pitää tehdä sitten seuraavaksi, että se löytyy. Koska semmoista seuraavaa ei ole. Me tehdään riittävä määrä poissulkututkimuksia, että me nähdään, onko siellä jotain, mitä pitää hoitaa toisella tavalla. Ja sitten jos niissä ei löydy mitään,
niin silloin selitetään potilaalle, että tässä on kyseessä tällainen toiminnallinen vatsavaiva, joka on väestössäkin hyvin yleinen, ja että siellä ei ole kyse mistään vakavasta sairaudesta, koska monet tulee lääkäriin sen takia, että ne epäilee, että siellä on nyt jotain pahasti pielessä. Ja itse asiassa silloin, kun potilaalle selitetään, mistä tässä on kysymys, niin aika monet jo silloin sen tiedon takia jo helpottuu ja pärjää paremmin sen oireen kanssa. Itse asiassa sitten loppujen lopuksi suurin osa niistä ihmisistä, joilla on IBS, niin tulee toimeen ilman mitään niin kuin säännöllisiä lääkkeitä. Stressi ja ruokailu on sellaisia, mitkä ehkä yleisimmin näitä oireita pahentaa. Ruokailu voi pahentaa jo varttitunnin kuluessa syömisestä tai viimeistään muutamassa tunnissa. Sitten on valtava määrä erilaisia ruoka-aineita, jotka eri kyselytutkimuksissa on todettu pahentavan näitä vatsaoireita, ja tuossa on muutamia niistä mainittu. Noihin FODMAPeihin tullaan vähän myöhemmin. Mutta tämä stressiasia on sellainen, että se monilla pahentaa sitä oiretta. Aika moni tietää, miltä tuntuu, kun jännittää jotain tilannetta ja tuntee, että on perhosia vatsassa, niin tämä on niin kuin tavallaan semmoinen ehkä prototyyppi siitä niin kuin jännityksen aiheuttamista vatsatuntemuksista. Ja tällaisia stressinhallintainterventioita on, tai niistä on jonkun verran tutkimusnäyttöä IBS:ssä, ja näyttää siltä, että ainakin osa potilaista voi hyötyä tällaisista. Tämmöisen tutkimuksen tekeminen on paljon hankalampaa kuin esimerkiksi lääketutkimuksen tekeminen. Lääketutkimuksessahan annetaan osalle ihmisistä sitä tutkittavaa lääkettä ja osa saa placeboa samanlaisessa kapselissa ja sitten katsotaan, miten menee. Mutta sitten kun puhutaan tällaisista niin kuin erilaisista harjoitteista, stressihallintamenetelmistä, niin siinä on vaikea siihen koeasetelmaan niin kuin tehdä tämä ikään kuin placebo-ryhmä. Sen takia tällaisissa tutkimuksissa on paljon vaikeampi saada niin kuin näyttöä siitä, että tästä on hyötyä. Mutta tuossa on nyt 4 tutkimusta, joiden sitten yhteiskonkluusiona on tässä sanottu, että tällaisen ainakin osa IBS-potilasta varmastikin hyötyisi näistä. Sitten jos ajatellaan näitä elämäntapa-asioita, niin liikunnasta on jonkun verran tutkimusnäyttöä. Tuossa on yksi ruotsalaisten tekemä tutkimus, jonka perusteella tällainen niin kuin kohtalainen liikunta auttaa IBS-oireisiin. Sen ei tarvitse olla mitään ekstreemiä liikuntaa, mutta tämä kumminkin on suhteellisen säännöllistä, 3-5 kertaa viikossa, ihan kävely tai pyöräily, tämmöinen liikunta, niin lievittää näitä IBS-oireita, kohentaa elämänlaatua ja sitten vähentää myös tätä depressiota ja ahdistusta, jota IBS-potilailla on enemmän kuin muilla. Sitten meillä on tämä ruokavalioasia, joka on aika iso kapitteli. Tässä on nyt tämmöiset niin kuin ensilinjan ruokavalio-ohjeistus. Tämä on brittien suosituksesta. Eli tässä niin kuin oikeastaan tämä ensisijaisesti niin kuin tässä annetaan semmoisia yleisiä ohjeita ruokailun suhteen ja niin kuin katsotaan sitä, että onko jotain pahasti pielessä, onko jotain niin kuin kohtuuttomasti jotain tiettyä ruoka-ainetta tai muuta. Eli tämä lähtee siitä, että ruoka-ajat olisi suhteellisen säännölliset. Yleensä silloin, jos on IBS, niin silloin kun elämä on säännöllistä ja nukutaan riittävästi ja ruoka-ajat on säännölliset, niin yleensä se vatsa pysyy paremmassa kunnossa silloin. Ja sitten ruokailuhetki pitäisi rauhoittaa sillä tavalla, että ei tarvitse hotkia, niin kuin se tietysti vähän vaikeammin toteutettavissa hektisessä työelämässä niin kuin lounaalla ja näin poispäin, mutta tämä on se tavoite. Ja sitten
ei pitäisi syödä isoja kerta-annoksia, vaan useampi pieni ateria per päivä. Ja sitten lähdetään ihan siitä, että nesteitä riittävästi, ei ylimäärin kahvia tai teetä ja kuplajuomia ja näin. Ja sitten suositellaan, että tämmöistä niin kuin liukenematonta kuitua vähennettäisiin. Esimerkiksi vehnälle se on liukenematonta, siitä tulee helposti kaasua. Ja sitten tässä on näitä tällaisia tyypillisiä kaasua muodostavia ruoka-aineita, joita sitten vähennettäisiin. Ei lähdetä siitä, että jätetään kokonaan pois, mutta sillä tavalla kartoitetaan sitä, että onko näitä kovin paljon siinä ruokavaliossa. Hedelmiäkään ei ylimäärin, koska niistä taas on fruktoosia, joka tekee kaasua. Nämä olipäättäiset keinotekoiset makeutusaineet, niin kuin sorbitolit, ksylitolit, niin niitäkin vältetään, kun nekin tekee kaasua. Ja suositellaan yleensä sitä, että käytetään tällaista niin kuin liukoista kuitua. Psyllium, pellavan siemenet, chia, kaura, nämä on sellaisia, mistä niin kuin suoli tykkää, että siinä on kuitua, mutta ei tule kuitenkaan kaasua. Nämä britit suosittelevat tämmöisen probioottihoitokokeilua myös. Probiooteista on todella paljon jo niin kuin tehty tutkimuksia ja aika ristiriitaista näyttöä, että joissain tutkimuksissa se selvästi voi vaikuttaa varsinkin vatsaturvotukseen, kaasuvaivaan, toisissa tutkimuksissa ei vaikuta. Näitä probioottikantojahan on valtava määrä ja vähän riippuu myös siitä, että kuinka paljon siinä valmisteessa on sitä probioottikantaa ja on monia asioita, mitkä vaikuttaa. Sen takia on hyvin vaikea sanoa potilaalle siltä, että sulle sopisi tämä probiootti ja tuolle toiselle sopisi tuo probiootti. Kyllä se pitää vaan melkein kokeilla jotain sellaista probioottia, mistä mielellään on tutkimusnäyttöä IBS:ssä. Ja tämähän on tämmöinen elävä bakteeri, terveyttä edistävä bakteeri, jonka pitää niin kuin kolonisoitua, eli asettua asumaan sinne paksusuoleen. Ja sehän tarkoittaa sitä, että se vaikutus ei näy siinä ihan heti. Että kyllä tuollaista pitää käyttää, sanotaan 3-4 viikkoa. Ja sitten siinä kohdassa ehkä sitten arvioida, että oliko tästä hyötyä vai ei. Ja jos siitä on hyötyä, niin sillä voi sitten jatkaa sopivalla annostuksella, ehkä vähän harventaa niin, että se ylläpitää sitä kolonisaatiota siellä. Jos sitten ei ole mitään hyötyä, niin silloin ei kannata käyttääkään sitä. Noissa tutkimuksissa, mitä probiooteista on tehty, niin yleensä sitten kun se valmiste lopetetaan, niin muutama viikko kestää, niin silloin sitä ei enää löydy sieltä suolesta, että se ei jää niin kuin asumaan sinne forever. Ja sitten tuo FODMAP-rajoitus on sitten silleen, että jos tällaisilla niin kuin alkuohjeilla ei päästä riittävään niin, tulokseen. Mennään siihen vähän myöhemmin. Ensin tästä on yksi slaidi tästä kuitulisästä. Tämä kuitulisä on semmoista, mitä ollaan tuputettu IBS-potilaille jo vuosikymmeniä. Nämä vanhemmat tutkimukset, mitä tässä on jo 70-luvulta. Ja näitä on niin kuin tehty tosi paljon näitä tutkimuksia. Ja se yleinen konkluusio on se, että liukoinen kuitu on parempi kuin liukenematon esimerkiksi vehnäleese, koska tämä liukoinen kuitu ei tee niin paljon kaasua. Tosin kyllä myös liukoinen kuitu, esimerkiksi psyllium, kannattaa aloittaa hyvin pienellä annoksella. Mä usein sanon potilaalle, että käyttää ensimmäisen viikon tai 2 viikkoa vaan puolimittaa päivässä ja sitten siitä pikkuhiljaa nostaa semmoiseen 2-3 mittaan per päivä niin kuin 1 tai 2 viikon välein, koska kyllä tämäkin sitten, jos aloittaa niin kuin ihan hoitoannoksella suoraan, niin tekee alkuun kaasuja. Mutta sitten kun se suole siihen tottuu niin tuohon psyllium valmisteeseen, niin yleensä tämä asia niin kuin korjaantuu. Sitten mennään tähän FODMAP-asiaan. FODMAPhan on lyhenne näistä sanoista fermentoituvat oligosakkaridit, disakkaridit, monosakkaridit ja polyolit. Eli nämä on tällaisia hiilihydraatteja. Nämä polyolit taas on tämmöisiä sokerialkoholeja, joille on yhteistä se, että nämä ei imeydy kunnolla tuolta ohutsuolesta, vaan ne päätyy paksusuoleen. Ja kun ne päätyy paksusuoleen, niin paksusuolen bakteerit
aloittaa fermentaatioprosessin, mistä sitten tulee seurauksena kaasua, tulee metania, hiilidioksidia, vetyä, kaasu tai vatsaturpoa. Monet niistä on osmoottisesti sillä tavalla aktiivisia aineita, että ne ottaa nestettä myös sinne suoleen, että helposti tulee ripulia. Ja näitä on siis paljon, fruktaaneita esimerkiksi viljoissa ja galaktaaneja esimerkiksi palkokasveissa. Näitä on meidän normaali ruokavaliossa hyvin paljon. Ja ne ruoka-aineet, missä näitä on, niin on itse asiassa monet kyllä hyvin terveellisiä ruoka-aineita. Tässä on tällaisia ruoka-aineita, jotka sisältää paljon näitä FODMAPeja ja tekee helposti vatsaoireita herkkävatsasille. Jos ajatellaan näitä meidän kotimaisia viljoja, niin vehnä, ohra ja ruis on sellaisia. Kaura taas on paremmin siedetty. Eli tässä sitten kun mennään tuon FODMAP-rajoitukseen, niin siinä on idea se, että jätetään tämmöinen ruoka-aine ottamatta, jossa on paljon FODMAPeja, ja sen sijaan otetaan toinen ikään kuin yhtä terveellinen ruoka-aine, jossa sitä ei olisi sitä FODMAPia niin paljon. Eli esimerkiksi vehnäleivän sijaan otetaan kauraleipää. Sitten tuossa on nuo kivelliset hedelmät, jotka tekee oireita. Niin sitten esimerkiksi omenan sijaan otetaan sitrushedelmä. Sitten on nämä kasvikset, vihannekset. Kaalisalaatin sijaan otetaan esimerkiksi vihreä salaatti. Tomaatti on ok, kurkku on ok. Et sitten niin koitetaan nämä kasvispuoli saada tämmöisillä valinnoilla kuntoon. Palkokasvit, jotka on terveellisiä, niissä on kaasuja, niin kuin monet tietää, että kun syö hernekeittoa ja ruisleipää, niin varmaan tulee kaasua. Ja sienet kuuluu samaan. Sitten tässä oli näitä olipäitteisiä keinotekoisia makeutusaineita ja myös hunaja on FODMAPi. No, näitä FODMAP-asioitahan on tutkittu ja niistä on julkaisuja tehty sanotaan viimeisen 15 vuoden aikana jo hyvin runsaasti. Ja niiden teho on kyllä hyvin osoitettu. Ja ne tutkimukset, mitkä on tehty, suuri osa on jotain niin kuin kuukauden tai 3 kuukauden mittaisia, on joku, ehkä on yli vuodenkin varmaan 1 tai 2. Ja usein se teho tulee kyllä hyvin nopeasti, jos vetää semmoisen tiukan FODMAP-rajoituksen, niin yleensä kyllä jo 1-2 viikon sisällä niin kuin huomaa, että siitä on tehoa. Ja näyttää siltä, että parhaiten se teho sellaisille, joilla on niin kuin tommoinen ripulipainotteinen IBS, mihin sisältyy, tai missä on sitten tätä vatsaturvotusta ja kaasuvaivaa myös. Että sellaisista potilaista jopa 3/4 hyötyy tästä FODMAP-rajoituksesta. Tässä vaikka niin kuin lyhytaikaistutkimuksista tämä näyttää turvalliselta, niin me ei itse asiassa tiedetä, mitä seuraa siitä, jos käytetään tiukkaa FODMAP-rajoitusta niin kuin vuosikausien ajan. Se me tiedetään, että esimerkiksi kuidunsaanti kyllä helposti vähenee tässä FODMAP-rajoituksessa jo lyhyelläkin aikavälillä, koska esimerkiksi suomalaisethan saa suuren osan kuidusta viljatuotteista, ja sitten kun näitä ruista, vehnää ja ohraa vähennetään, niin kuidut helposti vähenee. Silloin sen takia tuon FODMAPiin kannattaa kyllä herkästi ottaa just se liukainen kuituvalmiste mukaan. Ja sitten nämä terveelliset FODMAPia sisältävät ruoka-aineet, nehän on prebiootteja. Suuri osa niistä on prebiootteja. Prebioottihan tarkoittaa semmoista hiilihydraattia, joka edesauttaa suolistossa näiden hyvien probioottisten bakteerien kasvua. Eli silloin, kun me vähennetään näitä prebiootteja, niin siinähän on seurauksena se, että nämä hyvät bakteerit, joita me halutaan, että on siellä suolessa, niin ne rupeaa voimaan huonommin. Ja tiedetään, että esimerkiksi tämmöiset terveyttä edistävät bifidobakteerit vähentyy silloin, kun vedetään FODMAPi tosi tiukalle. Ja sama toisinpäin. Silloin, jos toisaalta syödään paljon
omenaa, ruista, valkokasveja ja näin. Eli syödään paljon näitä oireita aiheuttavia FODMAP-ruoka-aineita, niin suoliston bakteerifloorahan voikin paremmin. Eli tässä on sellainen potentiaalinen pitkäaikaishaitta kyllä, että me ei tiedetä, tehdäänkö me hallaa pidemmän päälle sitten pitämällä tiukkaa FODMAP-ruokavaliota päällä. Onko niin, että esimerkiksi paksusuolisyövän riski voisi suurentua tai tulehduksellisen suolisairauden riski tai jonkun muun sairauden riski? Nämä ovat asioita, mitä ei ole tiedossa tässä vaiheessa. Sitten jos mennään tähän, miten tämä nyt käytännössä tämä FODMAP-rajoitus elävässä elämässä toimii, niin sehän olisi hyvä, että ravitsemusterapeutti ohjeistaisi potilaalle tämän asian. Resurssit ei yleensäkään riitä tällaiseen. Sitten jos on jotain vähän lievempää oiretta ja näin, niin varmaan riittäisi, että esimerkiksi hoitaja tai lääkäri antaa ohjeita tai neuvoa, miten internetistä saa ohjeita. Mutta sitten meillä on näitä potilaita, jotka on todella jo itse karsinut ruokavalion todella tiukaksi ja hyvin jopa yksipuoliseksi. Ja tällaisissa tilanteissa olisi hyvin tärkeää, että se ravitsemusterapeutti olisi mukana siinä niin kuin tavallaan pitämässä huolen siitä, että se ruokavalio olisi ravitsemuksellisesti niin kuin järkevä. Ja kun mä tuossa äsken sanoin näistä potentiaalisista pitkäaikaishaitoista, niin senkin motivoimana, niin yleensä ei suositella, että tämmöistä tiukkaa rajoitusta pidettäisiin kauhean pitkään, että 4 tai 6 viikon kohdalla nyt viimeistään, niin täytyisi siirtyä seuraavaan vaiheeseen, mikä tarkoittaa sitä, että otetaankin sitten yksi kerrallaan pieni määrin aluksi niin tällaisia ruoka-aineita mukaan siihen ruokavalioon ja katsotaan, mikä se yksilöllinen sietokynnys on. Että se voi olla, että toisiin riittää vain se, että vähentää ruisleivän käyttöä tai jättää ksylitolipurkan syömättä tai jotain muuta tällaista. Ja sitten on tosiaan näin, että eihän tämä FODMAP-rajoitus ei kaikkia auta, että jos siitä sitten hyötyy, niin sitä ei tietenkään kannata silloin jatkaa. No sitten jos näistä tämmöisistä niin kuin elämäntapa- ja ruokavalio-ohjeistuksesta ei ole hyötyä potilaalle, oireet jatkuu, niin me voidaan kyllä lääkkeelläkin tätä asiaa jonkin verran korjata. Semmoista ihmepilleriä meiltähän ei ole, mutta voidaan hoitaa lääkkeellä esimerkiksi vatsakipua, ripulia, ummetusta, jonkin verran vatsan turvotustakin. Jos mennään ensin tähän kipuun, me voidaan käyttää tällaiseen tilapäiseen vatsakipuun niin antikolinergisia spasmolyyttejä. Tämä spasmolyyttihän tarkoittaa sitä, että se on semmoinen lääke, joka vähentää niitä mahasuolikanavan sileän lihaksen kramppeja. Eli se rentouttaa sitä mahasuolikanavan sileää lihasta ja sillä tavalla vähentää sitä suoliperäistä kipua. Nämä antikolinergiset spasmolyytit on tyypillisesti reseptilääkkeitä, mutta sitten apteekista saa ilman reseptiä myös näitä piparminttuöljykapselivalmisteita, ja niistä on ihan tutkimusnäyttöä IBS:ssä kanssa, että ne toimii tämmöisinä spasmolyytteinä ja vähentää vatsakipua. Se haitta, mikä noihin piparminttuöljyvalmisteisiin liittyy, on se, että kun ne rentouttaa sitä mahasuolikanavan sileää lihasta, ne rentouttaa myös ruokatorven alasulkijaa, joka on myös sileää lihasta. Ja silloin kun se ruokatorven alasulkija rentoutuu, niin silloinhan mahalaukusta helpommin nousee happoa ruokatorveen ja silloin tulee närästystä. Että se on se noiden haittavaikutus semmoisilla ihmisillä, joilla on muutenkin taipumus närästykseen. No sitten jos tämmöistä kipulääkkeen tarvetta on runsaammin, esimerkiksi useampana päivänä viikossa, niin silloin yleensä me voidaan aloittaa tällainen niin sanottu neuromodulatorinen lääke. Tämä sana on hieno, mutta se tarkoittaa siis sitä, että me käytetään semmoisia lääkkeitä,
jotka vähentää niitä signaaleita sieltä mahasuolikanavasta tuonne meidän keskushermostoon. Ja että se on vähän niin kuin semmoinen suodatin siellä mahasuolikanava ja keskushermoston välissä. Eli toisin sanoen ne ikään kuin nostaa kipukynnystä. Ja nämä on sellaisia lääkkeitä, joita yleensä käytetään niin kuin ihan muihinkin sairauksiin kuin IBS:ään. Eli voidaan käyttää muutenkin kipukynnystä nostavina lääkkeinä. Se, mistä on eniten IBS:ssä tutkimusnäyttöä, on tällaiset vanhanaikaiset trisykliset antidepressantit, joita sitten niin kuin otetaan säännöllisesti. Näissä ei ole se idea, että otetaan vain silloin, kun on kipu, vaan tämmöinen neuromodulatorinen lääkitys on niin kuin säännöllinen lääkitys. Sitten jos mennään ripulin hoitoon, niin ihan niin kuin itsehoitona kannattaa välttää kahvia, koska kahvi lisää suolen peristaltiikkaa ja lisää ripulitaipumusta. Noita FODMAPeja kannattaa välttää, ylimääräistä alkoholin käyttöä. Ja se, mitä voi käyttää sit oireenmukaisena ripulilääkkeenä, on tämä loperamidi, jota saa ilman reseptiä apteekista. Sehän on niin kuin semmoinen, mitä tyypillisesti käytetään turistiripulissa niin kuin, rajatun ajan. Mutta silloin, kun on lääkärin tekemä IBS-diagnoosi, että me tiedetään, mitä me hoidetaan, niin silloin tätä loperamidia voi käyttää ihan päivittäinkin. Toiset, joilla on ripuli IBS, niin joutuu joka päivä ottaa loperamidia 1 tai 2 tai jopa 4 tablettia. Se on silloin ihan sallittua, kun me tiedetään, mitä me hoidetaan. Ja silloin lääkäri usein kirjoittaa sitten reseptille isomman annoksen loperamidia. Se on paljon halvempaa silloin kuin ne pienet apteekipakkaukset. Kuituvalmiste on sellainen, niin kuin mä sanoin, suositellaan kaikille IBS-potilaille, mutta rehellisyyden nimissä täytyy sanoa, että ei se tässä ripulissa yleensä ole ihan niin hyvä kuin uummetuksessa, mutta kyllä siitä on näyttöä, että esimerkiksi jos on kovin vetinen uloste, niin tämä kuituvalmiste voi sitä hiukan niin kuin kiinteyttää. Ei välttämättä lopeta ripuli, mutta tekee sitten vähän kiinteämpää. Sitten mennään uummetukseen. No siinä nämä kuituvalmisteet on ihan niin kuin hoidon kivijalka. Itse asiassa uummetuksen kotihoidon kulmakivethän on riittävän kuitupitoinen dieetti, riittävästi nesteitä ja liikunta. Jos tuommoisesta kuituvalmisteen lisästä, jos ei se yksistään riitä, eli uloste on silti kova, kuivaa, papanamaista, niin silloin voidaan kombinoida siihen tämmöinen osmoottinen laksatiiva. Näitä saa ilman reseptiä kanssa apteekista. Laktuloosi, niin kuin tuossa aikaisemmassa slaidissa näytin, niin jos joku huomasi, niin siellä FODMAP-kartassa luki myös laktuloosi, se on FODMAP. Eli laktuloosi sopii IBS-oireisille usein vähän niin kuin huonommin siksi, kun se tekee kaasua. Et sikäli tällaiset makrogolivalmisteet eli PEG-valmisteet niin on parempia ja ne on turvallisia pitkäaikaiskäytössä. Et ihan hyvä kombinaatio on joku makrogoli ja kuituvalmiste, niin kuin molemmat ihan säännöllisesti. Sitten on linaklotiidi ja prukalopridi on tuommoisia reseptilääkkeitä IBS ja uummetuksen hoitoon. Sitten jos mennään vatsaturvotukseen, niin se, mitä voi kokeilla ja mitä yleensä suositellaan kokeiltavaksi, on nämä probiootit, niin kuin aikaisemmin tuossa sanoin, että riittävän pitkällä riittävän pitkä aika, 3-4 viikkoa, jonka jälkeen voisit päättää, että oliko siitä hyötyä vai ei. Jos ei yksi valmiste auta, niin voi olla, että kannattaa sitten kokeilla jotain muuta probioottivalmistetta. Sitten tuossa on nuo antibiootit. Se perustuu siihen, että tietyissä tapauksissa siellä suolessa voi olla se ohutsuolessa tuommoista bakteeriylikasvua ja silloin periaatteessa antibiooteilla saattaa sitä saada niin kuin, vähentymään. Antibiooteissa on vaan se huono puoli, että niissä saattaa olla näitä resistenssiongelmia ja muita. Että kynnys kirjoittaa antibioottia IBS:ään on aika korkea, mutta ei kuitenkaan, niin se on harkinnan-arvoinen asia silloin, jos on erittäin hankala vatsaturvotus ja ilmavaivat.
USAssa on FDA hyväksynyt IBS-hoitoon sellaisen rifaksimiini-antibiootin, mikä meillä on Suomessakin käytössä, tosin vähän eri sairauksiin, ja sillä ei ole ollut isompaa niin kuin resistenssiongelmatiikkaa. Että nämä on tämmöisiä, mitä siinä voi sitten erityistapauksissa miettiä. Sitten on näitä psykologisia hoitoja, näistä on tutkimusnäyttöä IBS:ssä, kognitiivisesta käyttäytymisterapiasta, erilaisesta hypnoterapiasta. Sitten on näitä relaksaatioharjoituksia, mitä mä näytin sen yhden slaidin. Mindfulnessista on tutkimusnäyttöä IBS:ssä. Näihin varmaan siis semmoiset ihmiset, joilla on erityisesti stressikomponentti siinä vatsaoireessa, niin varmaan hyötyy eniten tämän kaltaisista hoidoista. Ja HUSissakin on olemassa tämmöinen nettiterapia, pitkäaikaisten kehollisten oireiden nettiterapia. Sinne tarvii lääkärin lähetteen, mutta kuka tahansa lääkäri voi tehdä lähetteen tällaiseen nettiterapiaan. Tämä on mun viimeinen slaidi, vähän niin kuin yhteenvetona ohjeita IBS-potilaalle. Vatsa voi parhaiten silloin, kun elämä on niin kuin semmoista säännöllistä, ehkä vähän tylsää sitten, mutta että niin kuin elämäntavat olisi suhteellisen säännölliset ja säännölliset ruokailutottumukset, säännöllinen unirytmi. Liukoinen kuitu on sitä, mitä me kaikille suositellaan, ja FODMAP-rajoitusta soveltuvin osin, ei tiukkaa FODMAP-rajoitusta forever. Probioottia kannattaa kokeilla, ja tuossa liikunnasta on hyötyä ihan elämänlaadun kohentamiseen. Ihan ei tarvitse olla mitään ekstreemiliikuntaa. Sitten on näitä stressihallintatekniikoita, mistä todennäköisesti on hyötyä niille, joilla on enempi tämä stressikomponentti mukana. Ja sitten meillä on noita lääkehoitovaihtoehtoja, mitä mä tohon laitoin, niin sen mukaan vähän halutaan me hoitaa kipua, ripulia, ummetusta, vatsan turvottelua. Tämä oli mun viimeinen slaidi. Mä kiitän teitä mielenkiinnostanne.